tää on toi verikotka. Mä oon niinku vähän eri paikoissa kuvannut. Tää on tosta Viialasta ja tääkin tuli sillain yllättäen esille siinä Viialan Lempäälän rajalla. Sitten pysähdyin linja-autopysäkille ja otin ja sain tommosia pieniä pätkiä. Tää on nyt hidastuskuva. Ja tässä on nyt semmonen huomattava juttu, kun toi taivas on noin kirkas, niin se näyttää niinku se olisi musta lintu ihan, mutta sillä on kyllä noita väriä tuolla. Mä tuossa vähän koitin jotain kuvanmuokkausohjelmaa, mutta en mä oikein osaa sitä. Ja tässä nyt kuitenkin, niin tuolla tääkin on siitä samasta kohtaa, mutta tää on eri lintu nähtävästi, kun niitä oli muutama merikotka siinä, niin tuolla näkyy nyt valkoinen toi fyrstö, niin se on niinku vanha merikotka tämä. Ja se, että kun se vapisee tollain, niin käsivaraisesti kun ottaa, niin ei siitä niinku sillä lailla laatukuvia tuu, mutta kuitenkin tuo kuvaaminen on semmoista skarppaamista, että pitäisi niinku saada otettua se tuohon filmille. Tää on nyt pysäytyskuvan otin ihan muutamasta kohdasta, parista kohdasta, niin näkee niinku, että kummonen se paikallaan. Sitten tää on soilusta, ei kun Säijästä. Siinä Tampereen vähän eteläpuolella siellä Nokialla päin. Tää on järven jäältä, kun toi merikotka lensi ylitti. Tässä nyt näkyy noin värit jotensakin. Voi olla, että mä katson vielä tuolla YouTuben väriohjelmalla, että jos jälkeenpäin saisi tuota väriä muutettua, mutta voi olla, että mä jätän sen näinkin. Mutta vakautusohjelmaa mä en varmaankaan laita tähän meneen, että se on se, mikä tähän on. Ja semmonen. Tuolla on kuulemma yli 30 tuossa siellä Säijässä näitä merikotkia ja ne tulee kuulemma tuolta Jäämereltä. En tiedä sitten paikkansa pitävyyttä, että mistä ne tulee. Nämä on niin kuin minun omia havaintoja, mitä on. Ja sitten Valkeakoskissa on siinä 5 numerolla tänä vuonna nähty. Viime vuonna mä otinkin niin siitä 5 numeron, niin siinä on se siltaravintola, niin siellä sillä puolella oli viime vuonna ja tänä vuonna on taas sillä toisella puolella ollut. Tokihan nämä on semmoisia eläväisiä, että ne liikkuu missä milloinkin.